Niin nyt on offi takanapäin. Jonkun aikaa ollaan ollut tässä kisadietillä, mutta käydään nopsaan sitä vähän mitä toi offi piti sisällään. Eli siinä niin keskityttiin, että siinä oli jalkoihin, totta kai siinä se on ollut yksi olkapäihin, lähinnä tuonne takaolkapäihin, että toi etuolkapäät on ollut kuitenkin se, mikä on aina enemmän ottanut tuon rinnan myötä hittiä itteensä, että pyrittiin vähän sinne takaolkapäihin, sekä sitten oli mitä viimeisenä ennen kuin kisadietit alkoi, niin silloin keskityttiin käsiin. Eli tosiaan kun offi lähti kisadietin jälkeen liikenteeseen siinä, niin ensimmäisenä otettiin jalat. Niille niin pääsääntöisesti, että siinä se oli niinku prioriteettina ykkösenä. Sitten toki noin niinku on muutenkin jätetty jo rinta, oi, käytännössä rintareenit on jäänyt, sitten niitä on ollut 1-2 sarjaa per koko reeniviikko. Jaloille sitten kun oltiin otettu siis 8 viikkoa suurin piirtein, niin sitten sen jälkeen sitten niin lähdettiin ottaan lähinnä sinne sivuolkapäille, takaolkapäille, että toi on ollut se, kun sanoin, että rinta, etuolkapäät, ne on ollut ne, mitkä on ollut ne dominoimat, niin vähän enemmän sitten hakea sitä muotoa tonne olkapäihin. Sitten siinä edelleen, koska se oli silloin kisadietin jälkeen, se paino pääsi vähän nousee vähän enemmänkin siinä, niin siinä vietettiin myös tämä offikausi sisälsi yhden vähän pidemmänkin 15 viikon välidieti. Se merettiin sitten kaloreitakin aika alas, mutta niin sanotaanko näin, että se aika välttämätön oli, että kyllä se kunto sitä tartti, että se oli kuitenkin päässyt vähän lipsahtaa sitten, eikä sitä oikein parempi se on aina, että mitä tiiviimpänä se kunto on, niin parempi siitä on sitten ainakin nyt näin niin kisadietillekin lähtee. Sitten vielä viimeisenä ennen kuin tämä varsinaisesti kisadietti starttaisi, niin otettiin käsille priorisoitua. Et siinä, niin siinä tuli 3 reeniä viikossa käsille ja oikein keskitetysti sitten hauiksille sekä ojentajille. Ja nyt ollaankin sitten oltu 7 viikkoa kisadietillä. Ruoka-aineet on samat, mitä on tässä tullut puperrettua viimeiset 1,5 vuotta. Siihen ei ole mitään. Hiukan kaloreita vedettiin alaspäin, mutta ei mitään radikaalia sen suhteen. Se treeniohjelma vaihtui, lähdettiin metohjelmalla liikenteeseen, mikä oli ainakin itsellä ei niinkään tuntunut niin mukavalta, koska siinä niin hengästyi ja puhisi ja niin poispäin. Eikä siihen ollut oikein tottunut semmoiseen, että siinä se tulee sitä metabolistakin puolta niin paljon, mutta niin kokonaisuudessaan on hyvä, että sillä lähdettiin, että se lähti, potkasi se heti sen painon trendin alaspäin. Että, ja pystyttiin silti vetämään aika korkeilla kaloreilla, ettei tarvinnut niistä nipistää heti alkuun. Eli me ohjelma otettiin siihen alkuun se 5 viikkoa. Sen jälkeen niin napsastiin jälleen hiukan kaloreista alaspäin, mutta edelleenkin ihan hyvin tässä saa syödä, ei ole siitä puolesta valittamista. Ja tällä hetkellä treenataan 3+3 jakosella, eli edelliseltäkin dietillä tuttu jossa sitten niin otetaan alkuviikosta esimerkiksi rinta, etureidet. Rinta otetaan vähän lyhkäisimmillä ja etureisille vähän pitempää pumppaavaa. Ja sitten taas loppuviikosta se kääntyy toisinpäin, että on etureidet rinta, jolloin sitten taas etureisille vähän lyhkäisempää ja kovempaa ja sitten taas rinnalle vähän pumppaavaa. Eli sitten yhtenä parina on selkätakareidet ja vastaavasti sitten taas takareidet selkä ja olkapäät kädet on yksi pari mitä siinä tehdään. Ja alkuun oli ihan vakio hiilarit, siinä oli lepopäivällä omat hiilarit, reenipäivällä omat hiilarit, mutta sitten nyt ollaan 1,5 viikkoa on nyt ollut hiilarisyklityksellä, eli siinä on, on yhdelle päivälle matalat hiilarit, sitten on semmoiset semihiilarit yhdelle päivälle ja sitten on korkea hiilarin päivä, milloin sitten taas meikäläisillä niin nautittavia prodekeksejä reenin jälkeen saa syödä silloin. Ne mahtuu niihin kaloreihin. Ja sitten oli edelleen, niin kuin viime dietilläkin oli sunnuntaita lepopäiviä ja se on sitten pyhitetty lihashuollolle ja muuten vaan levolle siinä, että viikoittainen hieronta muun muassa ja sitten omatoimisesti rullausta, venyttelyä. Niin poispäin. Eli reeniviikko sisältää tällä hetkellä siellä on se 6 punttia, sitten siihen tulee muutama aamuintervalli, eli ne on kovinkin lyhkäisiä, siinä vedetään
viisi vetoa oikeastaan. Lämmittelyt siihen ja pieni loppuvedettely päälle, mutta sen ne on hoidettu. Toinen on ollut yleensä sitten viikolla, se vedetään soutuintervalli, mikä osuu siihen keskiviikolle. Lauantaina otetaan sitten kuntofillarilla kovalla vastuksella. Eli nyt ollaan sitten, kertoikin, että kisadietillä ollaan, ollaan matkalla kohti syksyn kisakarkeloita, että ensimmäisenä tulee olemaan sitten Jyväskylän karsinta, mistä sitten, mikä on sitten 3 viikkoa ennen SM-kisoja, ja siellä sitten on toki ykköstavoitteena on saada se kisapaikka sitten sinne itse SM:iin. Ja SM:t sitten, kisapaikka on karsittu sieltä, niin se on sitten elokuun viimeinen päivä. Ja tavoitteista sen enempää muuta kuin, että se on nyt niin kuin aina aikaisemminkin, että se on minimitavoite saada sitä omaa parasta sinne lavalle, että lähdetään hakemaan sitä parasta kuntoa, mitä on sinne tähän asti sinne lavalle tuotu. Toki siinä sitten, mitä syksyllä osuu, että niin paljon kilpaillaan kuin mahdollista.